No niin, moi. Mä oon Kimmo Herranen ja mä oon tosiaan myyntijohtaja tai myynti- ja markkinointijohtaja firmassa nimeltä Administer Oy. Ja tässä kun Iisa mainitsi tästä energiajohtamisesta ja liikkumisesta, niin mä oon löytänyt itselleni uuden harrastuksen. Eli 40-vuotiaana koska ei ole liian myöhäistä aloittaa skeittaaminen. Mä oon tässä 3 iltaa skeitannut mun poikien kanssa. Eli mä kerron parilla sanalla minusta, yhtiöstä, sitten tästä, että miten me on tehty tämä kasvu ja miten me aiotaan jatkaa sitä kasvua samalla polulla. Ja kaikki tietysti pohjautuu myyntiin ja myynnin johtamiseen. Eli mä annan teille 10 mun mielestä tärkeintä asiaa, millä se homma tehdään. Eli tosiaan mä toistan itseäni, olen edelleen Administer Oyn myyntijohtaja ja toi kirja kiertää tässä tämän shown aikana. Me ollaan onnistuttu kasvamaan 1000% viimeisen 6 vuoden aikana. Eli noin 50% vuodessa keskimäärin. Ja mä pidän sitä itse hyvänä suorituksena, mutta tietysti se ei riitä, vaan me koitetaan jatkaa sitä samaa tahtia ja ruoskitaan itse itseämme. Eli me ollaan tällä hetkellä markkinassa, jossa on 5000 kilpailijaa. Me ollaan tämän maan 5. suurin tilitoimisto ja meillä on noin 125 henkeä. Toimitaan isommilla paikkakunnilla ja tänä vuonna avataan uusia. Ja meillä on noin 1000 asiakasta, erilaisia, eri kokoisia. Tässä näkyy jotain mainoksia, mitä ehkä joku on tuolla Ruoholahdessa nähnytkin. Siinä on pyöritetty, milloin palkataan 50 ja milloin annetaan potkut vanhalle tilitoimistolle tyyppisiä lähestymisiä. Eli ollaan tehty hyvin erityyppisesti. Käytännössä kukaan meidän kilpailijoista ei mainosta. Nyt on pikkuhiljaa alettu heräämään, että hei, tätäkin voi myydä ja markkinoida. No, tässä on matkan varrella, kun on tehty asioita eri tavalla, niin tässä on muun muassa loistava mainoskampanja, joka kumpusi siitä, että meidän kilpailija alkoi itkemään, että kun he hävisi Länsimetron taloushallinnon ulkoistuksen tarjouskilpailun, että ei tämmöinen huijarifirma voi toimia, kun se myytään niin halvalla. Ja sitten me vaan jotenkin saatiin se puristettua kannattavaksi toiminnaksi. Tämän kaiken taustalla on tuoteinnovaatio, eli nettipohjainen taloushallinto, poistaa turhaa päällekkäistä työtä, paperinpyöritys loppuu käytännössä kokonaan. Tuotetta tietenkin pitää kehittää. Se, että me ollaan kasvuyritys, se on tietoinen valinta, se on kurjaa ja se on niin kuin kusiaispesässä istumista. Ja nyt tullaan näihin 10 toimintamalliin. Eli myynti ei ole syntiä. Asiantuntijapalvelutakin voi myydä. Se on aika hämmästyttävää, että tässä maassa ei ymmärretä sitä, että asiantuntijapalvelua sitä voi myydä ihan samalla tavalla kuin mitä tahansa muutakin. Tämä on se mun mielestä se ihan ensimmäinen juttu. Toinen on se, että myynnin johtaminen. Tässä huoneessa istuu paljon yrittäjiä, toimitusjohtajia ja mun mielestä jokaisen teidän rooli on olla ensisijaisesti myyjä. Koska jos et sä johda sitä myyntiä sieltä ylhäältä päin, niin kuka sitä sitten johtaa? Meidän ainakin toimitusjohtaja on oivaltanut tämän alusta asti ja on erittäin aktiivinen tässä niin kuin myynnissä myös. No, myyntitiimi. Sulla on olemassa oleva porukka siellä. Miten sä saat ne toimimaan paremmin? Pystytäänkö tekemään muutoksia? Pitäisikö rekrytä uutta porukkaa? Jos ei ole mahdollista tehdä muutoksia, niin sitten ollaan innovatiivisia. Millä nämä ihmiset saadaan suoriutumaan paremmin? Erilaisia porkkanoita. No sitten kartoitus. Mun mielestä kaikki hyvä myynti tai laadukas myynti lähtee kartoituksesta. Eli kun sä juttelet asiakkaan kanssa, niin sun täytyy ensiksi kysyä oikeita kysymyksiä, kartoittaa se huolella, koska kuinka hyvin sä pystyt klousaamaan sen kaupan joskus myöhemmin. Kaikki tulee takaisin siihen kartoitukseen. Muuten sä myyt sokkona, jos et sä tiedä, mitä sä myyt. Pienet erot tarkoittaa sitä, että monesti kauppa riippuu siitä, että kuka soitti aktiivisimmin sen tapaamisen jälkeen, kuka oli miellyttävin, kuka kuunteli, kuka osasi vedota niihin oikeisiin asioihin. Ihan pieniä eroja, jos hinta on sama ja tuote on asiakkaan mielestä sama. Myy vaihtoehtoja. Tämä tarkoittaa sitä, että ikinä ei saa jättää sellaista tilannetta, että sanotaan asiakkaalle, että meillä on nyt vaan tämä, vaan pitäisi aina olla se punainen tai sininen vaihtoehto. Tai halpa ja kallis, jolla tietysti voidaan myös ohjata sitä valintaa. Kukaan ei halua sitä halpaa, jos se on huono, niin kuin se yleensä on. Myyjän, myyntijohtajan, toimitusjohtajan ammatti on klousaaminen. Sen takia herätään aamulla, että tehdään kauppoja. Se on oikeasti niin kuin viime kädessä se, minkä takia mennään sinne töihin. Ei se, että hoidetaan niitä keissejä tai mulla on tänään tapaamisia, vaan loppupeleissä tullaan siihen, että teitkö kaupan vai etkö tehnyt. Tämä tarkoittaa sitä, että mun mielestä pitää ihan pirusti lomaa. Mä itse pidän 10 viikkoa lomaa vuodessa ja edelleen mä ajattelin jatkaa sillä linjalla, mutta se ei ole pois siitä, etteikö saataisiin aikaisemmin kovia tuloksia.
Silloin kun tehdään töitä, niin tehdään pirusti töitä ja sitten taas pystytään pitämään vastaavasti todella paljon lomaa. Verkot vesille tarkoittaa sitä, että yhdestä verkostosta voi vetää tosi paljon kauppoja. Eli kun sä satut ottamaan yhteyttä oikeaan henkilöön, esimerkiksi kerran mä soitin Markolle, että terve, että mä haluan sut meidän talliin ja tavattiin ja se johti eteenpäin kaiken näköisiin asioihin. Yhdestä verkosta on mahdollista kerätä tosi paljon kauppaa. Ja sitten toistot, se tarkoittaa vain sitä yksinkertaisesti, että pitää jaksaa jankuttaa sitä samaa viestiä, toistaa sitä samaa sanomaa, vaikka siihen itse olisi kyllästynyt jo vuosia sitten. Se ei tule millään muulla kuin toistamalla se tulos. Täällä on bonuksena vielä numero 11, eli pikkuvoittojen kautta, mutta kuitenkin niin, että se iso kuva säilyy. Eli siinä on huikea ero, tämmöinen vanha sanonta, että on kaksi muuraria ja toinen niistä vaan lätkii niitä kiviä sinne laastin sekaan ja toinen rakentaa maailman hienointa kirkkoa. Et se, että onko ihmisellä tiedossa se, mihin ollaan menossa, ja jos se on, niin hyvä, mutta sinne täytyy mennä niiden pienten voittojen ja niiden juhlimisien kautta. No okei, miten sä teet tämän saman kasvun ja miten me aiotaan jatkaa tätä kasvua? No toi kirja on ehkä syytä lukea, se on erittäin käytännönläheinen ilman yhtään lähdeviittausta, pelkästään mun omaa taustaa tai mun omia kokemuksia. Oma asenne, se, että sä oot se ykkösmyyjä, jos sä johdat ja muut menikin sinne sitten jo. Kiitoksia.